rakkaat Rock Campin nuoret, tässä Noora, Battle Beastin lead-vokalisti ja teidän oma lauluopettaja. Valitettavasti en päässyt osallistumaan teidän opetukseen sinne leirille, mutta me ollaan täällä Battle Beastin kanssa kerätty maailmaa ja tälläkin hetkellä ollaan Saksan Rock Hearts-festareilla, joten halusin vaan teidän tietävän sen, että kuinka paljon mä oon hengessä mukana ja toivon teille onnea ja menestystä leirillä ja elämässä. Mutta koska mä en päässyt tänä kesänä opettaa teitä, niin mä kuitenkin sen verran haluan panostaa, että kysyin noilta mun bändikavereilta vähän neuvoa, että elämän ohjeena teille. Mun ohje teille on se, että mitä ikinä teettekin elämässä, niin se on tärkeintä. Että te yritätte ja aina kun epäonnistutte, niin silti jatkatte yrittämistä. Että te ette usko ikinä siihen, mitä joku sanoo, että sä et pysty siihen tai sä et kykene siihen. Usko ittees, niin sä tulet menestymään elämässä. Anna sun jotain elämänneuvoja nuorille rockcamppilaisille. No, mun elämänneuvo on oikeasti vaan, että ei kannata luovuttaa. Mitä ikinä tekeekin, niin väliin se menee huonommin, tai useimmiten se menee huonommin. Joskus se menee vähän paremmin, kunhan ei luovuta, niin silloin se ainakin jatkuu. Mitäs Anton? Sama. Joo, sama. Joo, sama. Toinen elämänohje teille olisi se, että antakaa mielikuvituksen lentää, niin pääsette tulevaisuudessa pitkälle. Annas nuorille nyt joku elämänohje, mitä ne voi noudattaa. Jumalainen nuori. Sä oot nyt täällä keskellä. No Eero, sano sä. Mille? Elämänohje nuorille. Menkää oikeisiin töihin. Tää ei oo niin kiva, miltä tää näyttää. Mekin tehdään päivässä 30, joskus 40 minuuttiakin duunia. Yhden päivän aikana. No niin Janne. Elämänohje nuorille. Tämäkin kasa meni sellaiseen hommaan, että tässä tarvitsisi insinöörin koulutuksen. Ja kätilön kädet. Niin miten on alkoholisoitunut alle 30 ihminen, niin voi niin yrittää enää tässä tehdä. Ois sitä jotain muutakin voinut keksiä. Suuret haaveet ja tavoitteet ei ole väärin, jos olet valmis tarpeeksi tekemään työtä niiden eteen. Vaikka esimerkiksi haluat olla lentäjä, se on mahdollista. Tell some kind of advice for the kids. Yeah, hi, this is Hannes from Sabaton, and I hope you're having a good time at the Rock Camp. I just wanted to let you know that it's very important to have fun when you play music, and all the techniques, no matter what instrument you play, that will come later, I think at least. So make sure you play for the right reason and that you have a good time, and the rest will follow. Enjoy! Guys, this is Alea from Saltatio Mortis. Your wonderful teacher just asked me to give you a little advice. Yeah, so maybe just one advice that I know is follow your heart, and the next thing is, yesterday was history, tomorrow is a mystery, today is a gift. That's why they call it present. Hi, I'm Chris Rowland from the band Sabaton, guitar player. And my stuff isn't that much to say, but I mean, enjoy life, do what the heart wants you to do, follow your dreams, and there's no such things as failure if you don't try. No niin, Rock Camp nuoret, siinä oli vähän elämänohjeita ja hyviä ja huonoja puolia rock-elämästä. Mutta muistakaa, pitäkää kiinni teidän unelmista ja tavoitteista. Me jatketaan kohta, tai siis aloitetaan keikka kohta, ja täällä on justiin kamojen kasaaminen lavalla käynnissä. Päästiin päälavalle esiintymään tänään ja sitten mennäänkin suoraan lentokentälle. Nukutaan muutama tunti himassa ja lähdetään ajamaan 10 tuntia Puolangan festareille. Että jos te tämmöistä elämää haluatte, niin
Kyllä te sen saatte, kunhan teette vaan tarpeeksi töitä. Nähdään tulevaisuudessa.